Joo, seuraavassa esimerkissä tarkastellaan sitten tunneloitumisilmiötä, eli tämähän on se tyypillinen juttu, mitä kvanttimekaniikasta aina kerrotaan, kun sitä esitellään maallikoille, kerrotaan, miten kvanttimekaniikan mukaan jalkapallon, jos potkaisee päin tiiliseinää, niin on olemassa pieni todennäköisyys kvanttimekaniikan mukaan, että se jalkapallo menee siitä tiiliseinän läpi. No, se on tietysti vähän kärjistetty esimerkki tunneloitumisilmiöstä, mutta silloin kun ollaan taas kerran niissä atomiytimen kokoluokassa, niin tällä tunneloitumisilmiöllä on ihan konkreettinen merkitys, eli meillä on tässä alfahiukkanen, mallinnettu alfahajoaminen, miten atomiytimestä irtoaa, karkaa tämä alfahiukkanen, massa tuolla annettu. Se hajoaa sieltä, poistuu sieltä atomiytimestä. Se voidaan mallintaa yksinkertaisesti tämmöisellä potentiaalimuurilla. Leveys ton verran, korkeus näin monta megaelektronivolttia. Ja kysytään tunneloitumisen todennäköisyyttä, jos se alfahiukkasen energia on 0,5 megaelektronivolttia. Eli nähdään, että se on selvästi vähemmän kuin tämän potentiaalimuurin korkeus. Ja sitten toinen, missä se on 5 megaelektronivolttia. Ei, anteeksi, se on 0,5 alle sen potentiaalimuurin ja sitten 5 alle sen potentiaalimuurin, eli tässä niin päin, että A-kohdassa alfahiukkasen energia on hyvin lähellä, mutta kuitenkin pikkusen matalampi kuin tämä potentiaalimuurin korkeus, ja täällä B-kohdassa se on sitten vähän enemmän alle sen potentiaalimuurin korkeus. Nyt meidän pitäisi laskea se todennäköisyys, että se alfahiukkanen siitä huolimatta tunneloituu tästä potentiaalimuurin läpi, pääsee karkuun sieltä atomiytimestä. No, meillä oli siellä luentomateriaalissa tästä tunneloitumisilmiöstä puhetta, kalvo numero 12, potentiaalimuuri. Tuossa tuo tunneloitumisen selitys, eli on olemassa äärilleen todennäköistä, että se hiukkanen ohittaa tämmöisen potentiaalimuurin, vaikka se energia olisi vähemmän kuin potentiaalimuurin korkeus, eli se energia, ja sitä sanotaan sitten tunneloitumisilmiöksi. Tähän viitataan, kun puhutaan, että jalkapallo voi mennä läpi tiiliseinän. Ja tuolla on ne tarvittavat kaavat sen tunneloitumisen todennäköisyyden laskemiseksi. Tuossa on se todennäköisyyden kaava, siellä on kaksi tollasta, G ja tuo kappa sitten, ja niiden laskukaavat on sitten vastaavasti tuossa. Siinä on kaikki tarvittava itse asiassa. Nuo kaavat, kun poimitaan tuonne tehtävään meille, niin kaikki suureet, mitä noihin kaavoihin tarvitaan, niin tehtävä on, se oli annettu. Eli lähdetään kattoon, kuinka se sitten menee. Eli pieni hetki, niin tuosta lähdetään. Kerätään se ensin sinne. Ensin sitten sinne ne kaavat. Tuossa on tuo todennäköisyyden kaava. G ja E potenssiin miinus 2 kap ja L. Ja sitten nämä kaksi suuretta. Oli vähän monimutkaisemmat. Noin. Ja sitten vielä tuo toinen. Eli periaatteessa aika yksinkertaisia nämä laskut on sitten, mutta nämä vaan lausekkeet on vaan melkoisen ikäviä, pitkiä pyöriteltäviä, mutta sinänsähän näissä nyt ei mitään sen vaikeampaa ole kuin missään muussakaan fysiikassa. Ilmiöt on vähän eksoottisia ja lausekkeet on monesti aika ikävän monimutkaisia. No, tämä kannattaa mennä vaihe vaiheelta, laskee ensin G, K pois sieltä ja sitten sijoittaa ne tuonne todennäköisyyden kaavaan, niin homma pysyy kasassa, eli lasketaan tuosta ensin tuo G sijoitetaan, eli siellä tarvitaan, siellä on tuo alfahiukkasen energia on tuo E, se on tiedossa, ja sitten tarvitaan tuo potentiaalimuurin korkeus, se on tuo U. Kaikki tarvittava on siis tiedossa. Ja nyt ollaan 0,5 megaelektronia voltti.
megaelektronivolttia alle sen potentiaalimuurin korkeuden. Saadaan tuommoisen näköinen lauseke, ja kun siitä lasketaan, niin likiarvona saadaan noin 0,2622. Ja sitten vielä toi kappa. Se on vähän monimutkaisempi, 8 × π². Ja sitten tarvitaan tuo massa, mikä oli tuolla annettu tälle alfahiukkaselle. Ja sitten oli vielä toi energioitten erotus, ja nyt koska meillä täällä on sitten massat sun muut on näitä SI-yksiköitä, niin meidän pitää siirtyä näistä elektronivolteista jouleiksi, eli meillähän on siinä 5 × 10⁵ elektronivolttia on tämä erotus sitten muurin ja alfahiukkasen energian välillä, ja se kun kerrotaan tällä muunnoskerroilla 1,602 × 10⁻¹⁹ jouleja per 1 elektronivoltti tuolla muunnoskertoimella, kun se kerrotaan, niin meillä on kaikki sitten oikeissa yksiköissä, ja tuo piti sitten jakaa vielä Planckin vakiolla ja se kanssa sitten näissä tässä standardiyksiköissä jouleja ja sekunteja. Noin. Eli kamala pitkä lauseke, ja siitä kun lasketaan se, niin saadaan 3,093 × 10⁴⁣ 1/m. Noin. Ja sitten kun ne sijoitetaan sinne todennäköisyyden kaavaan tuonne noin, niin me saadaan se todennäköisyys sille, että se alfahiukkanen menee siitä muurin läpi. Tuo kappa tuohon. Noin, ja sitten siellä oli vielä tuo L, mikä oli sen muurin leveys, se oli kans tehtäväannossa annettu 2 fm. Noin. Nyt siinä on vissiin kaikki kasassa. Lasketaan likiarvo, niin saadaan 0,0761. Elikkä noin 0,076 todennäköisyys on, että se hiukkanen menee siitä potentiaalimuurin läpi, vaikka sen energia on sitten 0,5 megaelektronivolttia alle tämän potentiaalimuurin. Eli tämä oli se A-kohta. Sitten katsotaan se B-kohta, jossa ollaan nyt selvästi alempana tätä potentiaalimuuria, tuo alfahiukkasen energia. Ja tehtävä menee nyt käytännössä ihan samalla tavalla. Pitää ensin laskea se G. Nyt tosiaan hiukkasen energia ei ole kuin 25 megaelektronivolttia. Potentiaalimuuri on edelleen sitten ennallaan. Tuosta saadaan G:lle likiarvo 2,222, ja sitten vielä tämä toinen, taas tulee mammuttimainen lauseke. Siirretään vähän. Noin, niin saadaan se mahtuu paremmin. Eli neliöjuuren alle 8, ja sitten siellä oli se pi toiseen, eli tuolta nyt vaan sijoitetaan uudet arvot sinne. Taas muistetaan vaan siirtyä sitten niihin SI-yksiköihin. Sitten tuli se
alfahiukkasen massa. Sitten energia, missä pitää nyt siirtyä niihin jouleihin. Eli meillä on siellä nyt se energia 5 × 10⁶ elektronivolttia, siis se energioiden erotus. Ja sitten se, kun kerrotaan tällä muunnoskertoimella, niin saadaan nämä elektronit, voltit muutettua jouleiksi. Jouleja per elektronivoltti. Noin, siinä on kaikki, mitä sinne piti saada. Ja jakajassa oli sitten vielä toi Planckin vakio. Ja sieltä lasketaan, saadaan 9.78 × 10⁴ × 14 ys/m. Ja nuo kun sijoitetaan sitten sinne todennäköisyyden kaavaan, niin sieltä saadaan 2.222. Missä se meidän todennut tuolla? 2.222 × 10⁻². Sitten meillä on tuo 9, tuo kappa siellä sitten seuraavana. 9.78 × 10⁴ ja sitten oli vielä se potentiaalimuurin paksuus, joka ei muutu tuosta A-kohdasta. Ja siitä kun lasketaan, niin me saadaan todennäköisyydeksi 0.0444. Eli kun se energia on lähtenyt laskemaan, niin jonkun verran se todennäköisyys on pienentynyt, mutta ei vieläkään. Vieläkin se on ihan konkreettinen todennäköisyys, että se alfahiukkanen tuosta läpi sitten voi mennä.